tän radan ja siinä otetaan sitten aika ja sitten se, että kuinka hyvin nämä esteet mennään. Eli kieltäytymisestä tulee aina sitten virhepisteitä ja niistä sitten virhepisteistä niin lasketaan sitten, kummalla on enemmän virhepisteitä, niin se häviää. Jos tulee sama tulos, niin sitten katsotaan ajassa. Sitten mä voin. Elikkä semmonen. Mä voisin mennä tästä renkaas. Oi! Oi, hei, se on liukas. Sitä ei mennä, se on liian liukas. Käydä toisinpäin. Se on liian liukas. Se on oikeasti. Ja sitten... Oho. Daniela, hyppää säkin Oi! Ja... Ai. Elikkä tommonen hyvin pieni rata. Siirrät on kokonaan pois. No niin! Pienimuotoinen rata ja nyt sit saa kumpikin niin ensin kokeilla. Pistetään tämä tänne alas. Noin. Ja noin. Kumpi haluaa aloittaa harjoittelun? Mä voin. Mä en oo mikään kauhean hyvä kuvaamaan. Ei se oikein. Elikkä Ei tarvi sitä muuta. ohjataan aina tosiaan oikealla puolella. Ja saa joko hypätä ite-esteen yli, taikka sitten mennä ite-esteen toiselta puolelta. Pidän vai? Nyt ei tarvi olla vauhtia, vaan nyt haet tuntumaan siihen, että miten se eläin käyttäytyy. Hienosti. Hyvä, bror. No. Ai, huippu. Wow! Tosi hyvin. Nyt mä menen näyttää siellä. Ei pidä se siellä sisällä. Sitten seuraava. Mä otan sitä valkoisen, se sulla on musta takki. Elikkä toi oli eka Kato, hän tuli jo mun kanssa. ensi hyppy, sit hyppää noiden kivien yli tonne, tekee semmosen lenkin tuo nurmikolle. Sitten toi pujottelu ja uudestaan nyt. Joo, ja se pujottelu tultiin nyt sit niinku sisään vasemmalta vai? Joo. Mene nyt vaan! Ihan kolmesestään niinku, että... Mitä siellä on ottaa käteen? Ihmettelen, katsoo niin Daniela. Kengännauhat auki sulle. Tasku, sulla on kengänauhat auki. Joo, siis sanois mun tuolla. Ne juttelee. Ne juttelee. Ja tosiaan nyt oli aika helppoa mennä tän Kreetan kanssa, mutta nyt kisa käydään sitten tämän kanssa. Kisa käydään sitten tämän kanssa. Ei haittaa olla voida. Meissä nyt ensin. Sä et taida olla suomalainen. Ja nyt pidä sä hetken aikaa, mä hain sinne yhden yllätysesteen. Ihan hetki. No mitä siellä talentissa olikaan niitä esteitä? En mä nähnyt, kun Kaisa, älä tuu eteen. Mä yritän kiertää sua. niin sä kuvat. Sä otat videon kanssa. Mäkin otin. Oliko se vaalea Mili? Reeta haluaa nähdä äitin. Tää oli haan. Joo. Toi oli Reeta. Tää on Reeta. Oikeesti. No Ei hätää Reeta. Kato, se haluaa tulla sinne. Ne haluaa olla yleensä vierekkäin. Hän sotkee meidän keskittymään. Pitääkö tuohon nyt pysähtyä sitten vai? Siitä täytyy kävellä yli. Siis, Tossa on. Joo. sitä ei tarvitse välttämättä. Ei. Nyt sit ihan hetki, niin mä otan aikaa. Ja tosiaan, mä otan aikaa, kuin hyvin se menee. Ja aina kun tulee kieltäytyminen, niin sit saa yrittää niinku 2 kertaa uudestaan. Jollei se sittenkään mene, niin sit tulee niinku 3 virhettä. Hylätty. Miten tää kuulostaa siltä, kun
kieltäytyminen olisi niin kuin odotettu. Niin ei se ole jos vaan kun. Tulla tänne sateisuojaan. Lähtee milloin vaan. Ei vielä, hetki. Mä löydän mun sekuntikelloa. Pitää laittaa tänne silleen. Kaihan menee. En mä sano mitä. Ohjaajasta se on kiinni. Niin, se on ihan ohjaajasta kiinni. No niin, paikoillanne, valmiit, hep! Oi! Kehuja! Kello käy. Ei saa vetää varmaan. Jokaisen tuli ne 3 kieltäytymistä. Kyllä. Sitten voitte kiertää sen nesteen. Noin. Minuuttia 6 sekuntia. Siinä olisi voinut kertoa, kun se kolmas kielto oli, että koska saa jatkaa. Se oli siinä. Joku muistaa, että minuuttia 6 sekuntia. 16 minuuttia. Sitten vaihdette. Nonni, mä olen Daniela. Mä olen paljon mukavampi. Munkaan mennään vähän lujempaa. Tuut vaan. Noniin. Oletteko valmiina? Ei ihan vielä. Tuut vaan. Te voitte mennä Kreetan kanssa vähän kauemmas. Noniin. Tässä olisi hyvä olla. Pudotus. Täällä on porkkanaa. Täällä on porkkanaa. Mulla pitää lisää. Noin, tule vaan. Kannattaa jatkaa matkaa, kello käy. No mut kun meillä on tää hyppy tänne suorittamatta. Noin, hyvä. Tule vaan. Täällä on lisää porkkanaa. Noin. Raan otti tän. Motivoi, motivoi! Pitää olla kannustava. Siinä on vähän nälkä, siksi vähän kestää. Tule vähän. Wow. Täältä vielä. Noin, nyt se lähti, nyt se lähti. Tule vaan. Sit siitä suoraan. Kova vauhti. Ruoka. Kato. Täällä. Mä haluan tonne. Täällä. Ai te teitte tommosen kuvion? Tehkää peräs, me tehtiin viruotti tosi. Ei jos 3 Nyt kertaa tulee kiertää, niin lujaa. lasketaanko se? Hei, toi häiritsee meitä, No mutta niin. haluais mennä jo. Mennään vaan. Hienoi. Noin. Tuliks niille mitään virhepisteitä? Ja eikö se ollut Prima minuutti Peppu 4 sekuntia? Niin, mutta tää on, kato, tää ei jaksanut enää hypätä niin korkealta. Noin, pääsetään äitille nyt. Kyllähän hyppäs sen. Ja mä huomasin, että se oli nostanut ton riman korkeammalle. Ai Tässä paluussa se oli 3, nyt se on 4. Mun mielestä sä saat vähän sakkoja tästä. No niin, elikkä tulokset on nopeasti yhteenlaskettu. Ja tulos on se, että sinä olet ylivoimainen voittaja. Okei. Onko sulle missä? Palkinnoksi saat hyppiä hänen kanssa vielä yhden kierroksen. Joo, sama.
Mennään ihan omaa tahtiin. Nyt pidät semmosen näytösnumeron. Voittajan kierros. Joo. Oho. Se on vähän niinku kielto. Sitten rupeat vielä sillä lapasella pelottamaan sitä. Kaata, se käyttää mun taktiikkaa. Anna vinkin, ota ihan tästä läheltä kiinni ja olet siinä alpakan sivussa ja katot itse sinne suuntaan, mihin olet menossa. Ihan siis sä kuljet siitä myös, noin. Hei! Hyvä, bror! Joo. Ihan sama tyyli kuin koirien kialkilitissä, niin sun täytyy näyttää se, mihin sä olet menossa. Eikö sä tiennyt sitä? Tän takia se lisäkoulutus oli tarpeen.